Hello ja tervetuloa taas Tyttöjen iltaan. Pitkästä aikaa viime viikosta on jo kokonainen viikko. Onhan siinä 7 päivää, että on siinä aikaa kerännyt. Joo. Ja paljon vettä virrata Vantaan ja se, mitä näitä muita hyviä sanontoja on. Näinpä. Mutta täällä taas tuttuun tapaan Mona ja Mira. Mira! Tällainen kaanon. Tällainen kuorolauluhetki. Näköjään meistä on tullut kuorolaulajia. Joo. Mutta joo, mitäs sulle kuuluu? No mitäs mulle kuuluu? Musta tuli tässä välissä punapää. No nähtävästi, mutta hyvältähän se näyttää. Kiitos. Ja mähän on siis ollut punapää joskus vuonna nakkia saapas Miran toimesta. Siis siitä on ehkä joku 8 vuotta aikaa. Ihan mahdollista. Ja mä oon haaveillut siihen palaamisesta kyllä pitkään. Niin oot. Ja nyt, niin kuin me puhuttiin, että mä sain vihdoin sen kampaaja-ajan varattua, miettikää. Mä kuukausia sitä speksasin, että saanko mä vai enkö saa. Sain aikaiseksi. Sitten mulla oli tilanne, että mä olin siis niinku 5 metriä kampaa mun ovesta ja mä olin vaan, mitäs vitsiä mä muuten teen mun hiuksille? Ei mitään ideaa. Sitten mä vaan sanoin sille kampaajalle, että pitäisikö pistää punaiseksi? Se oli vaan, okei. No tehdään. Ja hän teki sit työtä käskettyä. Joo. Mutta hyvä lopputulema oli, niin Kiitos, mä tykkään. Ei siinä sitten niin ole valittamisen varaa. Joo, ei todellakaan. On todella freesi olo olla taas punapää. Ihanaa! Joo, mutta sellaista mulle kuuluu. Mitäs Mira sulle kuuluu? No ihan hyvää. Tässä tämmönen miniloma parhaillaan. Ja huomennahan meillä on aikainen herätys. Niin on! Hetki lähestyy. Me mennään sinne Tukholmaan keikkareissulle, niin sitä on kyllä odotettu. Joo. Oikeasti viime vuoden syksystä asti, niin Jep. en ole uskoa, että se tapahtuu nyt. Älä. Mut ihanaa, että tapahtuu. Ai että, mut siis ihan hyvää. Tai pitäisikö sanoa hyvää? Niin. Oot sä Mira jo pakannut? Osittain. Joo. Vielä on minikrippussi struggle. Noniin. Että katsotaan miten mä saan kaiken mahtumaan. No, kyllä se siitä. Mähän en siis ole vielä edes aloittanut pakkaamista. No niin, no mutta sehän on sitten viime hetken paineen alla se hyvä on tulee. aina mulla. Mä en osaa pakata ajoissa. Mä en osaa. Mä teen sen aina viime hetkellä. Siis mä oon kuitenkin niinku käynyt itsekseni reissuissa ja tälle maailmalla niinku jo useita vuosia, mitä mä oon varmaan 18 ollut, kun mä oon ekaa kertaa ainakin niinku reppureissaan mä oon lähtenyt. Ja siis mä aina pakkaan viime tingassa, aina. Mikähän siinäkin on? Siis mulla on kans ollut toi paha tapa, mutta tänään jostain syystä mä yritin vähän aloittaa jo ajoissa tätä hommaa, mutta no, puolitiehen se jäi. Tuli jotain muuta tekemistä. Tuli. Mitä liian? Mutta joo. Semmoista. Kivoja juttuja siis. Kyllä. Mites, mennäänkö päivän aiheeseen? Mennään päivän aiheeseen. Päivän aihehan oli meillä tänään taas toive teiltä. Kiitos siitä. Joo, haluatko Mira kertoa? Eli me kerrotaan molemmat epäsuosittuja mielipiteitä, josta me sitten tässä puidaan. Ja ei tiedetä mä en tiedä mitä Mona on kirjoittanut itselleen ylös ja ja mä en tiedä mitä Mira on kirjoittanut. Mut mä ainakin siis kirjoitin sellaisia asioita, että niinku mistä mä en tykkää tai mitkä mua ei niinku kiinnosta. Mä kirjoitin maan ja taivaan väliltä vähän joka osa-alueelta, että älkää kivittäkö mua. Joo. Älkää kivittäkö meitä kumpaakaan. Täältä saattaa tulla jotain kyllä silleen kyseenalaisia juttuja. Niin, katsellaan sitä sitten, että mikä fiilis tämän jälkeen. Joo, ja siis toivotaan myös, että me ei kivitetä toisiamme tässä herranen aika, koska sitäkään ei tiedä, että ollaanko me kuinka samoilla linjoilla asioista. Herra jestas. Kauhean jännittävä jakso tulossa. No on, tässä alkaa puntti tutise. No mutta pitäisköhän meidän nyt sit vaan niinku repästä ja lähteä suorittaa. Tehdään se. Tykitetään. Noniin, mä voin vaihteeksi aloittaa. Aloita ihmeessä. Jotenkin aina mennään silleen, että Miro saa aloittaa. Nyt mä aloitan. Anna mennä. Mun ensimmäinen. Siis mua ei kiinnosta Taylor Swift.
mä samaistun 210 000%. Ja siis erityisesti siis hänen musiikkinsa. Silloin ehkä 2 biisiä, joita mä niinku pystyn kuuntelemaan, joihin mä oon niinku joskus pystynyt jotenkin samaistumaan. Ja mä arvostan häntä niinku bisnesnaisena. Siis sillä on ihan sairaan kova bisnesvainu ja näin, mutta jotenkin siis sen musiikki ei vaan uppoa mulle yhtään. Mä ymmärrän täysin. Mä en ole ikinä tykännyt siitä. Aina kun joku hehkuttaa. Mä tykkään siitä. Vitsi, sit tulee hyvä biisi, hyvä albumi. Kävin sen konsertissa, mä oon silleen... Joo. Ei. Taylor Swift ei uppoa. Ei. Ja se on kyllä semmonen, että tosi moni tykkää siitä. Niin. Ja mä en vaan ymmärrä. Ja sit mä muistan, kun joku sanoi joskus 1 000 000 vuotta sitten mulle, että mä muistutan sitä ulkonäöllisesti, niin mä olin silleen, tää ei oo kehu. No mutta siis onhan hän kaunis. No joo. Se on kaunis ja se on ihan fiksu. Siinä on niinku paljon hyviä asioita. Siis, mutta kyllä niinku, varmasti on ihmisenä hieno. Musiikki. Moniikki. Joo. Joo, niin. Ihmisenä varmasti upea, mutta ei nyt sykähdytä. Joo. Ei värähdä missään mitään. Viisarit ei värähdä. Ei, viisarit ei värähdä. Joo. Semmonen aloitus. Se oli oikein hyvä. Vielä ollaan yhtä mieltä. Ollaan, mutta nyt voi tulla kriisinpoikainen. Noniin, okei. Koska musta tuntuu, että sä oot eri mieltä. Joo. Ja aika moni teistä kuulijoista ja katselijoista. Oliivit. What? Siis sä tykkää oliiveista? Okei, mä tavallaan ymmärrän, että se on niinku silleen iso maku, että kaikki ei tykkää niistä, mutta oliivit on ihan parhaita. Kaikki sanoo tota aina. Mä en ymmärrä. En. Joo, siis kun jotkut myös sanoo, että oliivit on sellainen, mihin sä niinku totut silleen aikuisena, mutta mä oon tykännyt kyllä oliiveista ja lapsesta saakka. Tai siis niin kauan kun mä muistan, niin mä oon tykännyt oliiveista. Ja mä oon aikuisena yrittänyt antaa 1 000 000 triljoona kertaa mahdollisuuden, mutta ei. Mutta oliiveissakin on eroja. Niinku, mä en tiedä, meneekö tää vähän samaan kategoriaan kuin tiedät, se joku kahvi, että sun pitää olla tosi hifistelijä, että tunnistat niitä eroja niissä. Mut kyllä välillä, kun niinku jossain silleen, vaikka hyvässä ravintolassa saat niinku oikeasti hyviä oliiveja, niin ne on vielä niinku extra. Jaha. Mut Tieliäkä sitten uskoa tämmöstä? Joo, ei siis ihan oikeesti. Niinku, niissä on eroja. Et jos ostaa vaan silleen niinku kaupasta jonkun niinku vihreät oliivit, jossakin vihreä oliiviliemiöljyssä, niin ne ei oo kyllä ehkä niinku superherkkuu. Ei kato, kun en mä ikinä ostanut edes niitä. Kun mä oon aina maistanut niitä muualla. Niin just. Oli se sitten ravintola tai vierailu. Niin, okei. No, en mä sano nyt tästä kuitenkaan kivitä, että... Tosi kiva. Ei hätää. Emme ole kriisissä. Ihana kuulla. Mutta mä kyllä tykkään oliiveista. Niin mä vähän muistelin. Joo. Okei, mun seuraava juttu, mikä ei voisi oikeasti vähempää mua kiinnostaa, on siis lenkkeily. Juoksulenkit pihaan. Syvintä, sanonko mitä? Anna tulla vai? Siis perseen paskaa. Aivan. Joo, ei siis tää oli erästä entistä kollegaani lainatakseni. Siis mä en voi niinku, en ymmärrä, en siedä, ei oo yhtään mun juttu. Mä kyllä tykkään juosta hetken aikaa, pieniä pätkiä kovaa. Niin mä vähän ajattelin, kun sulla on tää harrastus. Sprinttijuttu on ihan taas, se on ihan eri eläin. Mut siis niinku juoksulenkit, mä en ymmärrä, mä en käsitä, mikä niissä viehättää. Se on maailman tylsintä, se on tylsää, se on kivuliasta, sä et ehdi nauttia maisemista, sä et pysty keskittyä kuuntelemaan mitään podcastia, esimerkiksi niinku tyttöjen iltaa. Kävelylenkit mä taas ymmärrän, sä kerkeät nauttia maisemista, sä voit syödä jäätelöä ja sä voit kuunnella vaikka tyttöjen iltaa. Kävelylenkit best, juoksulenkit kamalaa. No mä ymmärrän sua, koska mä ennen kuuluin tohon kastiin. Ennen. Nykyisin mä en tiedä mitä vuosi sitten tapahtui, mut mä tykästyin juoksemiseen. Ja nyt mä kasvoit aikuiseksi. No en tiedä sitten. Kato vaan sit kun täytät 30, niin ehkä sullakin tapahtuu joku muutos. Se voi olla. Ei vaan. Ei se oikeasti tarvitse olla kaikkea juttu, mutta en tiedä. Jotenkin mä sain siitä juoksukärpäsestä kiinni ja
se ei oo niin kamalaa, kun mä ennen vihasin juoksemista. Joo, siis mä oikeesti vihan. Ja mä oon jopa yrittänyt tehdä, ja siis melkein teinkin loppuun saakka, ennen kuin mun selkä hajosi, siis semmoisen pienen juoksukoulu niin ohjelma, mikä oli joku kuukauden mittainen. Ja se alkoi oikeasti siis niin siitä, että kävelet minuutin ja käännyt takaisin ja sun päivän lenkki on siinä. Ja sitten se päättyy siis lopulta siihen, että sä juokset 10 kilsaa. Ja mä pääsin siihen pisteeseen, että mä juoksin yli 8 kilsaa. Mutta se oli ihan kamalaa joka ikinen kerta. Siis se oli ihan perseestä. Ei siis, niinku, eikä mulla ollut mikään semmonen euforian tunne ikinä sen lenkin jälkeen. Okay. Mä olin vaan silleen, mua vaan sattuu, tää on vaan tyhmää. Onko se juossut sit ihan täysiä koko lenkin ajan? En. Siis ihan sellaista niinku easy biisi hölkkää. Ja siis mähän en edes jaksa juosta täysiä. Siis mä hädin tuskin jaksan juosta 100 metriä täysiä. Ihan turhaa lähteä siis kilsaan. No sit kun tuut kattoo joskus mun sprinttitreenejä, niin kyllä niinku 100 metriä alkaa tuntua aika pitkältä siinä jossain 60 metrin kohdalla. Mä tuun todistaa, että sä jaksat juosta sen 100 metriä. Just ja just. Joo. No mut mä ymmärrän tän, mutta olen nykyisin eri mieltä. Joo. Nice. Joo, no sitten mun toinen on, tämä on sanonutkin itse asiassa meidän ensimmäisessä jaksossa. Niin, mä tiedän mikä täältä tulee. Ja voin todeta sen taas. Mä en ole Harry Potter-tyttö. Siis miettikää. En vieläkään. En tämän muutaman kuukauden jälkeenkään ole oppinut tykkäämään Harry Pottereista. Ei siis niinku, mä en oikeesti voi niinku käsittää. Tämä on niinku mun mielestä silleen todella eriskummallinen asia. Mun mielestä se on eriskummallinen asia, että siitä voi tykätä. Oot sä oikeesti siis kattonut niitä? Kaikkiko? Joo. Olen oikeesti. Siis siellä Ranskassa olet kattonut. Jollain ranskankielisillä duppauksilla, niin se nyt on varmaan aika eri elämys. Siellä katsottiin 4. Tai kun mikä se on, en minä tiedä näistä numeroista. Mutta olen katsonut jokaisen. Okei. Silleen, että ne ei ole dubattu jollain ranskan kielellä. Sen yhden ainoa on katsonut dubattuna, mutta muuten on ihan suomen kielen tekstityksillä katsonut. Joo. Oikeasti sanokaa please, että te ootte samaa mieltä mun kanssa tästä. Että on tosi tai mun! Ootteko te team Mona vai team Mira tässä asiassa? Jep. Joo. Mut ei mihinkään niin nyrkkitappeluihin ryhdytä tässäkään asiassa. Mut joo, mä kyllä tykkään Harry Potterista. No niin. Joo. Semmonen. No sitten, mulla seuraava juttu, mitä mä en oikeesti ymmärrä myöskään, miten jengi saa siitä jotain nautintoa irti. Mut siis matcha. Joo, hyi! Siis, niin, eikö? Joo, hyi! Mä oon yrittänyt kans monta kertaa antaa sille mahdollisuuden ja juoda niin jossain kahvilassa jotain niin muka hyvää. Mut kun se maistuu, siis ihan tiedät silleen niin nurmikolle, jota on niin leikattu ja se on käynyt sen ruohonleikkurin lävitse ja sit sä yrität jotenkin Joo, ei. Matcha ei jatkoon. Isosti ei jatkoon, hyi helvetti. Ja siis kun mä en kestä sitä, että kun mä näen niin paljon somessa kaikkia sellaisia tosi ihania esteettisiä videoita siitä, että kauniit, itsestään hyvää huolta pitävät naiset, jotka treenaa ja laittaa itsensä nätiksi ja sitten ne juo sitä matchaa, niin se matcha pilaa mulle kaikki ne esteettiset videot ihan totaalisesti. Kaikki fiilikset tippuu siinä kohtaa. Joo, menee fiilis. En pysty. En mäkään. Mulle tulee se maku vaan mun suosta. Joo, mullekin. Mulle tuli nyt kurkkuun semmoinen. Joo. Kiitos ja anteeksi tästä. Joo. Koppaan. Joo. Kato, meillä menee ihan silleen yllättäviä juttuja täältä löytyy. On 50-50 ollut nyt. Joo. Nice. Okei, no nyt kun pysytään tässä ruokakategoriassa, niin mun mielestä, jos mä syön molempia samaan aikaan, niin mun mielestä leivän päälle kuuluu eka laittaa juusto ja sitten vasta kinkku. Ei. Joo. Ei, koska sit sä pidät siitä limaisesta kinkusta kiinni. Ei, tahmeesta juustosta. Ei se oo tahmeesta. Sun sarvi uppaa siihen. Ei uppaa. Se juustohan on se on kiinteetä ja kuivaa. Mut se kinkku on sellaista limasta. Kato, kun siihen tulee päälle vielä sit kurkut tai muut. Niin, siis kurkku tulee päällimmäisenä, jos tulee kurkku. Joo. Mut silti. Et sä nyt kinkusta haluu pitää kiinni. No kyllä mä nyt kinkusta pidän.
pidän kinkusta kiinni. Kovin ottein. Niin justiin. Joo, ei mä en ymmärrä totakaan. Joo. No niin, tää oli sit tässä. Joo. Ootteko te koskaan kuulleet, että kukaan tekee niin jotain siis aivan crazy järjestystä leipien päälle laitettavista täytteistä? Totta. Koska siis voin uskoa, että jotkut myös tekee sen jotenkin ihan sekopäisellä tavalla. Mieti, jos osa laittaa niin kuin leivän tälle puolelle kinkun ja tälle puolelle juuston. Silleen niin kuin puoliksi. Niin, puoliksi. 50-50 täyte. En itse tee näin, mutta tuli vaan nyt yhtäkkiä mieleen, kun sanoit oudot jutut. Niin... Joo. Jos te olette nähnyt jossain jotain tosi outoja leivän täytteitä, niin kertokaa. Joo, voi kertoa. Okidoki. No sitten sohaistaan vähän ampiaispesää. No niin. Koska yksi juttu, mitä mä en kykene, ja mikä aiheuttaa mulle myös aina välillä pieni vastareaktio, on siis äitiyssisältö somessa. Kaikki niinku siis semmoset äitiystilit, missä jotenkin se koko niinku homma pyörii vaan sen niinku äitiyden ja lapsen ja tällaisten asioiden ympärillä. Mulle tulee siitä aina jotenkin tosi sellainen kiusaantunut olo. Miksi? Ja no ensinnäkin jotenkin se, että se on tavallaan niin kuin ihmisen koko persoonallisuus, minkä hän haluaa niin kuin näyttää itsestään ulos. Mä en tavallaan tuomitse sitä, että jos se on jollekin ihmiselle niin kuin tosi tärkeä elämän osa-alue. Mutta sitten siinä on myös sellaisia hieman kyseenalaisia juttuja, että just silleen vaikka niinku se sun lapsen yksityisyyden suoja, että jos se on sellainen, että sä näytät sitä lasta, että sun joka ikisessä videossa silleen niinku kaikki tosi henkilökohtaisia juttuja siitä ja kaikkea, kun hän ei voi siitä niinku kieltäytyä, pieni lapsi. Se on kyllä totta. Ja sit sä niinku, tiedät, sä pahimmassa tapauksessa teet rahaa sillä, niin se on, siinä on niinku niin paljon niin kyseenalaisia juttuja. Joo. Ja sitten tavallaan se on helppo niinku, liukastella vahingossa slaidailla sinne niinku, pimeälle puolelle siitä sellaisesta pienestä harmittomasta sisällöstä ja postailusta. Joo. Ja sitten usein se on myös tosi tuomitsevaa. Niin I don't like it. Siinä on paljon sellaisia juttuja, mistä mä en tykkää, mitä mä en voi yhtään allekirjoittaa. Joo, mä saan kiinni. Tai sillä, että musta se on huolestuttavaa, jos se pelkästään on sitä. Tai sillä, että niinku, no, kuten sanoit, että tekee sillä sitten rahaa ja se on sun ainoa identiteetti. Joo. Niin on se ehkä vähän. Joo. Not a fan. Joo. Agree. No, kun ollaan kerran tämmöisellä teemalla, niin sohastaan sitten lisää. Siuh. Perhe etusijalla ajatuskela. Okei. Joo. No niin, nice. Avaappa lisää. Mäpäs avaan. Eli kun välillä kuulee sitä, että no sehän on sun perhettä kumminkin. Niin niin, mitä sitten? Joo, ymmärrän niin kun kokonaiskuvassa, mitä sillä haetaan ja ajatellaan, mutta ymmärtääkö ne, ketkä tätä myös hokee ja ajattelee näin, että se ei ole aina ihan niin yksinkertaista, että jos on vaikka jotain toksisia ihmissuhteita siellä perheissä. Kaikki perheet ei ole sellaisia auvoisia pieniä lintukotoja, ja ne ihmiset niissä perheissä ei kohtele kaikkia perheenjäseniään aina kunnioittavasti ja rakkaudella ja näin. Niin kyllä sellaisten ihmisten asettaminen etusijalle omassa elämässään on aina kyllä tosi iso red flag. On, joo. Koska tai sitten, että vaaditaan toisia ihmisiä laittaa sellaisia tyyppejä etusijalle omassa elämässään. Ethän se pidä kumppania tai ystäviäkään, jotka on semmosia huonoksi sulle, niin miksi se on siinä kohtaa eri, jos se on sulle sukua, verisukulainen? Jep. Millä lailla? Minä en ymmärrä. Se on. Olkoon vaikka... En tiedä mikä. Niin, siis joo. Mut ei. Tom mä kyllä täysin ostan. Ei mun mielestä se on ihan hupsua. Kyllä. Ei mulla muuta. Ei sulla muuta, kyllä sulla kohtaa muuta. No niin, sitten. Tää on nyt vähän niche, mutta siis merkkilaukut. Ja ehkä ylipäätään laukut. Mä en ole siis laukkuihminen oikein alkujaankaan. Mut sitten, kun tää on ehkä silleen, että mä oon vähän puolueellinen siinä mielessä, mä oon siis tosi kangaskassi-ihminen. Mä kuljen kaikkialla aina kangaskassien kanssa ja mulla on aina tasku täynnä tavaraa. Siis mä oon silleen äijä tavallaan. Mä en
tajuu. Että silleen, että okei, se on ehkä, niinku, ehkä jotenkin vähän niinku koru, mutta mä en myöskään käytä koruja, niin mä en niinku voi samaistua. Niin mä en ihan käsitä sitä haippia. Mä ymmärrän. Mä en käsitä sitä haippia. Mä ymmärrän, koska mäkään siis niinku, just aloin miettiä, että omistaks mä yhtäkään merkkilaukkuu, niin en. En. Mä en niinku tajuu niiden pointtia muuta kuin silleen flexaa. Joo. Siis toki jos se on sun mieleen ja semmonen niinku, että sä oikeesti tykkäät siitä, etkä vaan sen takia, että se on X-merkkinen, niin se on pakko saada, koska sä haluat luoda jonkun tietyn mielikuvan tai illuusion itsestäsi, niin okei, mut... Jep. Ja sitten kun se on vielä tosi eri, kun esimerkiksi mä voin täysin ymmärtää jotkut niinku merkkikengät, jotka on vaikka silleen, ne on laadukkaat, ne on mukavat jalassa ja silleen, että sä oikeasti käytät niitä ja niinku tällaisia juttuja. Koska sä kävelet niillä. Niin, ymmärtää. Jep. Sillä on niinku väliä, että ne on oikeasti laadukkaat. Joo. On. Mä saan kiinni. Mä oon ihan täysin samaa mieltä, koska oikeesti onhan se eri, että sä käytät tepastellessa tuolla noin lähes päivittäin vaikka niillä merkkikengillä. Jep. Niin ne... Tai just jossain vaikka jossain juhlassa tai tilaisuudessakin, missä sä haluut, että sulla on niinku kuitenkin mukava olla. Joo, ja on niin kuin mukava olla ja kiva olla ja kaikkea, mitä... mitä näitä nyt on? Positiivisia fiiliksiä. Jep. Mut joo, kyllä mä saan täysin kiinni. Joo. Ymmärrän. Joo, kiva. Joo. No sitten vielä tämmönen muurahaispesän sohasetais. Ai, noniin. Viestien roikkumaan jättäminen. Useiksi viikoiksi. Joo. Se on ymmärrettävää, että kaikki ei ole aina saatavilla. Joo, ei tarvi olettaakaan, että tarvii olla. Eikä tarvikaan olla, herranjestas. Jokaisella on oma elämä ja näin, mutta sit jos se on semmoista, että sä et niinku oikeesti useampiin viikkoihin, saatika sitten kuukausiin vastaan, niin sit se on vähän jännä. Et sitten voidaan vaan rehellisyyden nimissä miettiä, että sitten se prio 1 on jossain muualla. Jos varsinkin sitten tulee ilmi, että kävis vaikka niin kuin muualla, tai että on niin kuin aktiivinen kumminkin. Niin, että vastaa jollekin toiselle. Niin. Muissa tahoissa, niin se ei ole musta cool. Joo, ei siis ylipäätään jotenkin niin kuin viesteihin vastaamatta jättäminen. Ja varsinkin jos yritetään tavoitella siis silleen niin kuin monta kertaa. Siis mullahan oli vuonna Nakkia Saavas, kun mä kirjoitin siis mun oma oppari-ohjaaja ei vastannut mun viesteihin niin kuin useinkaan. Hän jätti myös ilmestymättä siis paikalle meidän palavereihin, jotka hän oli itse kalenteroinut. Se oli siis niin tuttavaa. Ihan siis ja sitten mä saatoin saada viestin vaikka silleen muutaman päivän myöhemmin silleen, että sori, olin hakemassa lasta päiväkodista, että niinku unohdin tai en huomannut tai en voinut siirtää. Miksi niinku usein kuulee, että niinku lapset otetaan tähän niinku mukaan? Niin. Jep, onko se silleen, että se on niinku helppo tekosyy? Niin, onko? Koska siis myös niinku näin itse pienen lapsen äitinä, mä niinku ymmärrän sen, että se lapsiarki on niinku kaoottista ja siellä tulee yllättäviä muuttujia. Mutta just silleen, että jos mulla on kalenterissa joku kalenterimerkintä, minkä mä olen itse sinne sopinut, ja mä katson sitä kuitenkin niinku silleen koko ajan, ja mun pitäisi niinku tiedostaa, niin kyllä mä nyt jumalauta perun sen mun, niinku, jos mä en pääse siihen osallistumaan. Joo, todellakin. Eihän se niinku toisen ajan epäkunnioittamista. Niin, jep. Ei se niinku loppupeleissä paljon vaadi, että sä yhden viestin näpyttelet. Niin, just näin. Siis, siis oikeasti se on 10 sekuntia. Juu, painat siitä niinku cancel tai että palataan tähän myöhemmin, mun on nyt tilanne kriittinen joku päällä, että pitää niinku uudelleen aikatauluttaa jotain. Mut joo, siis... Semmosta. Joo, vastatkaa viesteihin. Niin. No sitten, mulla on täällä listalla asia, johon mä en usko, niin tämmöiset detox-mehudieetit. Apua, miten vaikeet sanoa. Detox-mehudieetit. Kyllä, joo. Ymmärrän. Joo, siis niinku... Tää menee nyt taas johonkin sellaiseen niinku vähän tiettyyn kategoriaan, mutta kaikki tämmönen niinku... Kun on välillä tosi pinnalla tehdä jotain kunnon tästä niin biohakkerointia, että sä jotenkin lähdet optimoimaan sun kehon toimintoja ja sit sä teet siitä jotain niin kuin ihan silleen megatieteellistä.
ja jotenkin silleen, että siitä tulee niinku taas koko sun persoonallisuus ja elämä. Niin okei, jos se tuo jollekin niinku sisältöä ja kiinnostusta omaan elämänsä ja hyvinvointiinsa, niin joo, mikä siinä, mutta mä en niinku ymmärrä sellaista. Niinku, mä en vaan ymmärrä. Niin, ja kun mitä sitä loppupeleissä saa irti. Tai silleen, että ainakaan energiaa. Älä vaan. Niin. Koska sehän on niinku polttoainetta kropalle, keholle. Niin. Sun kroppa tarvii sitä, että sä jaksat. Ei niinku, anteeksi nyt vain mitkään mehudietit ei ole avain onneen. Ei todellakaan. Ja ylipäätään dieettikulttuuri on niin vitsin toksinen asia, että mä en edes mene koko siihen maailmaan. On. Ja sit kun se on, se voi tuoda sulle hetkellistä jotain tunnetta, hyvän olon tunnetta tai mitä ikinä. Mut pitkässä juoksussa, ootko nyt ihan varma? Ja sit silleen, sehän menee vaan niin, että sitten jos pitää jotain viikon 2 mehudiettejä tai mitä ikinä, niin sittenhän se, että sitten palaa sen jälkeen takaisin semmoiseen normiin, niin se on ollut +/- 0. Todellakin, siis jep. Enkä siis todellakaan suosittele, että kukaan sit jatkaa sitä mehudiettiä. Että tarkennus vielä, ettei kuulosta siltä. Jep, joo, että kyllä niinku silleen, tulokset tehdään kuitenkin sillä niinku sun normielämällä. Joo. Jos niinku puhutaan mistään tuloksista, mitä nyt ikinä kellekin tarkoittaa. Niin, mutta nimenomaan kyllä. Siis silleen, että niin. Joo, ymmärrän. No nyt sitten vähän keveempi tässä välissä. Anna tulla. Oranssi väri. Ei. Ihana spesifi, mutta mä kyllä tämän tiesin jo Mirasta, että oranssi väri ei kuulu hänen lemppareihinsa. Ei. Kuten ei myöskään appelsiinimehu nyt tässä ohimennen mainittakaan, mutta joo, ei. Ei, se ei vaan, mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä en oo oikeesti ikinä tykännyt siitä. Joo. Mä oon jotenkin, mut tulee semmonen... Se on vähän tunkkanen väri. On. Ja jotenkin, en mä tiedä, mulla nousee karvat pystyyn. Mut mä tykkään sit semmosesta niinku Persikosta. neon. No persikka on kiva, mut sit semmoset niinku neon niinku oranssi, puna, semmoset on koralliin menevä. Niin, joo. Et on niinku sävyjä, jotka toimii, mutta semmonen perusoranssi, mä kyllä ymmärrän, että se on vähän jotenkin luotaan työntävä. Joo, mä ymmärrän ton kans, mutta en itselläni pystyisi. Mutta muilla näyttää hyvältä, mutta itselläni ei. Joo, mutta kyllä perusoranssista tulee lähinnä mieleen Donald Trumpin itse ruskettava ja se ei ole kovin kaunis näky. Mä en tiedä, onko tää mulla semmonen, että onko mun mieli vaan jotenkin yhdistänyt sen siihen appelsiinimehuun. Kun sekin on oranssia. Ja onko se mulla sitten joku tämmönen mielen sykerö? Se voi olla. Et sit mulla on kaikki oranssit asiat. No. Se voi olla. No mikäs siinä? En mä kyllä niinku siitä ihan silleen hirveästi vastaan väitä. Niin, semmoinen ajatuskela. No niin. No nyt katsotaan saadaanko me tästä keskustelua aikaisemmin. No niin. Mut inspiraatiolauseet. Mä en oo inspiraatiolause-ihminen. Joo. Ja sitten, kun mä oon ollut varmaan joskus enemmän, mutta musta tuntuu, että mulle niinku inspiraatiolauseet ja motivaatiolauseet ei tuo lisää motivaatiota, vaan ne niinku jotenkin silleen tavallaan jopa syö sitä. Mulle tulee taas sit enemmän niinku inspiraatioita niinku tarinoista ja sellaisista niinku jotenkin silleen pidemmistä jutuista, mutta vaan joku sellainen be your best self today, every day, rock your day, every day. Ja tietysti mulle tulee niistä vaan jotenkin semmonen niinku jotenkin plää. Okei. Joo. Mä en saa niistä niinku mitään. Ne ei sykähdytä sua. Ne ei. Joo. No mulla sitten taas, riippuu vähän minkä tyylinen se on. Jos on semmoinen tosi kliseinen, niin se ei ehkä ihan hirveästi sykähdytä. Mutta jos siinä on jotain enemmän niin kuin detailsseja tai silleen avattu sitä syvyyttä, sitä sanaa hain. Ole hyvä. Kiitos. Niin sitten se kyllä sykähdyttää minua. Joo. Mä saan siitä sitten jotain kiksejä. Ihanaa. Mutta kun mullakin jotenkin silleen, että mä huomaan, että mulla jossain vaiheessa tuli nimenomaan jotain sellaisia niinku kiksejä niistä, mutta sitten se vähän niinku tuntui siltä, että mä olisin ikään kuin, saavuttanut jo
jotain, mitä se niinku motivaatiolause yrittää mut tavallaan saada saavuttaa. Aivan. Ja sitten se teki jotenkin sen, että se niinku passivoi mua, että mä en oikeasti sit niinku tee niitä asioita. Koska mulle tulee se fiilis ja se hyvän olon tunne jo niinku pelkästään siitä lauseesta. Joo. Tää oli nyt tosi meta, mut. Joo. Ei, mutta mä ymmärrän kyllä. Mutta itseäni ne sykähdyttää jollain tasolla. Joo. Nice. No nyt mennään taas sohaseen vähän muurahaispesään. Tää on ihana, että tässä on vähän tällaista aaltoilua. Pidetään kuulijatkin hereillä. Okei. No niin, anna tulla. Mulle tuli jostain syystä perhosia. Anteeksi, mä kiljun tähän näin. Anteeksi, on suutut tärykalvot. Anteeksi, miksi mua nyt kuumuttaa sanoa tää ääneen, mutta kaikki ei ole hyviä tyyppejä, vaikka oiskin sun jotain tuttuja tai kavereita tai whatever. No Joo. Ja varmaan vähän voin avata, niin joskus, jos vaikka tulee jotenkin petetty olo joidenkin tai jonkun, joskus jollekin jotain pettymyksen tunteita, niin sehän on periaatteessa myös semmoinen oma ajatuskela, minkä on rakentanut siitä ihmisestä, että minkälainen on ehkä uskonut, että se ihminen voi olla. Ei oot niinku halunnut uskoa siitä silleen hyvää. Joo. Mutta sitten jos tulee joku tilanne, joka näyttääkin ne oikeat värit ja näin, niin voi tulla jotain puukkoja selkään. Jep. Joo. Siis mulle tulee tästä just yksi tilanne mieleen, josta me juteltiin yhden mun kaverin kanssa ihan ehkä viikko sitten, missä eräs hänen läheinen ystävänsä on ystäväporukassa toiminut todella paskasti. Ai niin kuin tää sun ystävä? Ei mun ystävä, vaan että hänen läheinen ystävänsä. Okei, joo. Että tässä on nyt silleen niin kuin paljon palikoita. Mutta että tää mun ystävän läheinen kaveri on toiminut heidän ystäväporukassansa todella paskasti. Ja silleen kukaan ei niinku tiennyt mitään silleen vuosikausiin, kunnes sitten asioita kävi ilmi. Ja sitten tilanne perkelöityi. Oh, fuck. Joo, menemättä nyt detaljeihin. Joo, ei tietenkään, mutta siis joo, just silleen, että vuosikausia voi niinku kuvitella, että joku on hyvä tyyppi. Ja sit siellä niinku tiedät sä piilossa verhoissa onkin jotain. Kulisseissa tapahtuu jotain niinku shady koko ajan. Niin. Joo, toi on musta mielenkiintoista, miten joillain ihmisillä riittää niinku pokka tommoseen käytökseen. Mutta onhan se, kun niinku tavallaan pääsee kun koira veräjästä. Joo, ja se joudut vastuuseen. Niin, eihän siinä tule ihmiselle mitään motivaatiota niin lopettaa sitä omaa shady-toimintaansa, jos hän saa siitä jotain niin hyötyä irti. Ei, ja sitten kun se jää kiinni siinä kohtaa, niin onko se sitten oikeasti katumusta? Onko se oikeasti pahoillaan vai onko se pahoillaan siitä, että sä jäit kiinni? On. Et sekin, Jep. Joo, en tiedä. Onhan sekin. Sittenhän semmoisilla ihmisillä nyt valitettavasti on sitten kaksi naamaa. Joo, kyllä. Ja sitten just silleen, että ei se niinku, se hyvä tyyppiys voi oikeasti olla tosi hyvä ja vahva kulissi. Oho, niin jotkut osaa pitää oikein hyvin semmosia yllä. Joo. Oikein välillä pöyristyttää, kun ajattelee, että se mitä saa pöydälle, niin onkin sitten vaan kulissia, feikkiä. Jep. Joo, eipä siinä, olen samaa mieltä. No sitten meillä on täällä listalla seuraava asia, josta mä en tykkää yhtään ja mulla aina tulee vähän silleen niinku kun joku ihminen tekee näin, on siis normityöstä paskan puhuminen. Siis se, että normityöstä paskan puhuminen, että niinku tavallisista töistä puhutaan niinku silleen paskaduuneina. Joo, ei oo cool. Silleen mä just näin tänään itse asiassa TikTokin tähän aiheeseen sopivasti. Noniin. Ei mene sanasta varmastikaan oikein, mutta ideasta saatte kiinni, että siinä oli kuvattu, että joku, mä en tiedä olisiko se ollut treffikumppani vai ikinä, että se sanoo tälle deitille, että se on että ei sun tarvi siivoa, että se on noitten duuni. Niin just. Niin. Joo, voi olla niiden duuni, mutta eikö toi ole vähän epäkohteliasta ja epäkunnioittavaa
puhetta ja käytöstä sillä, että paljon se vaivaa maksaa sulle, että sä vaikka viet tarjottimen semmoiseen, missä on tarjotin paikka. Joo, niinpä. Jep. Tai sitten, niin kuin, että miksi pitää vaikka sotkea tarkoituksella jotain pöytiä, murustella siis silleen ja heittää roskia sinne tänne, niin ei oo cool. Se on vaan mielestä paskamaista käytöstä. Se on oikeasti todella paskamaista käytöstä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Jotenkin niinku, että musta ylipäätään jotenkin semmonen niinku ajatus siitä, että sulla pitäisi olla joku niinku aivan superseksikäs duuni, että sun elämä on niinku elämisen arvoista ja että sun työllä on niinku mitään arvoa, niin anteeksi nyt vaan, mutta tiedättekö te, että kun tää meidän rakas yhteiskunta ei niinku pyöri pelkästään niillä seksikkään duuneilla. Ja itse asiassa ne duunit on niinku kaikkein vähiten merkityksellisiä yhtään kellekään, yhtään millekään. Joo, just puhuttiin yhden kaverin kanssa tästä asiasta, että niinku esimerkiksi joku sairaanhoitopiiri, niin, joka on kuitenkin tekee merkityksellistä duunia. Ja mikä niiden palkka on versus mikä joku insinööri tai joku muu asiantuntijaduuni. Siis, joo. Ja en siis väheksy näitä aloja kyllä millään lailla, mutta silleen niin kuin ideana, että jep, joo, siis ihmishenki versus... Älä vaan, siis rehellisesti sanottuna niin kuin, vaikka just mun omat duunit teen konsultointia työkseni, niin siis oikeasti maailmassa ei tapahtuisi mitään pahaa, jos kaikki mun ammattikunnan ihmiset lopettais työnsä niin kuin saman tien. Ihan oikeesti. Niin, kyllä. Ei meidän työ ole silleen superarvokasta ja merkityksellistä maailmalle. Ihan aikuisten oikeesti. Niin, että periaatteessa sillä pärjäisi ilman versus sitten taas sillä, että joku osaa leikata sydämiä ja aivoja tai raajoja, niin sitä ilman ei pärjätä. Jep. Ja mun mielestä kaikki ei osaa arvostaa sitäkään työtä tarpeeksi. Ei. Niin joo, siis mä haluaisin oikeasti nähdä joskus sellaisen maailman, kun kaikki sellaiset ihmiset, jotka tekee oikeasti ihan supermerkityksellistä ja tärkeää työtä, vaan niin kuin menis vaan yleislakkoon, tiedättekö te, viikoksi. Ja siinähän istuttaisiin sitten paskamyrskyssämme, kun niin kuin kukaan ei saisi mitään tarvitsemaansa. Kyllä. Tulee mieleen myös jotkut lastentarha ihmisetkin. Jep, joo. Sitäkin ehkä pidetään itsestäänselvyytenä. Älä vaan. Että eihän sekään ole niin kuin sanottu, että mitäs sitten tekisit, jos et saiskaan lapsia hoitoa sinne? No niinpä, just näin. Jos tulisi jotain. Jep. Joo. Voin kertoa, että ei olisi meidän taloudessa kahta työssä käyvää veroja maksavaa aikuista, jos ei olisi niin kuin päiväkotia. Jep. Se on hyvä välillä pohtia, että mikä on oikeasti arvokasta. Jep. Niin. Mut joo. Mennään eteenpäin. Me ajateltiin, että tästä tulee lyhyt jakso, mutta tästä tuleekin pitkä jakso. Kato, me ollaan taas niin filosofisia ja niin. hassu hauskoja. No niin. Ihmiset kasvaa ja muuttuu, toteamus. Joo. Ja sä et siitä tykkää? No, siis joo. Voi toki olla mahdollista, että kasvaa ja muuttuu. On mahdollista toki. Mutta sitten jos aina ollaan liian sinisilmäisiä ja annetaan joka kerta anteeksi joku paskamainen käytös, niin silloinhan se mahdollistetaan se paskamainen käytös. Ja vähän niin kuin tähän aiempaan sivuten, niin silloinhan se ihminen ei ikinä opi ottamaan vastuuta. Eihän se sitten kasva ja muutu, jos ei sitä vaadita tekemään. Ja sitten se ei niinku kato peiliin ikinä. Jep. Et paha katsoa peiliin, jos sitä mahdollistetaan ja tuetaan, koska silloin se ihminen luulee tekevänsä tai ei niinku tajua, että tekee mitään väärää. Jep, tai niinku koe mitään syytä ottaa vastuuta siitä, että tekee jotain väärää. Niin. Joo, kyllä mä uskon, siis tai jos semmoisia ihmisiä tuetaan. Joo, ja sellaista toimintaa. Niin. Koska mä uskon kyllä siihen, että valtaosa ihmisistä on ihan niinku kehityskelpoisia. Juu. Mut niistäkin valtaosasta kehityskelpoisia, niin ei varmaan kyllä läheskään kaikki ole niinku kehityshaluisia. Niin, kyllä, just näin. Ja se, että jos sä niinku mahdollistat sellaista kehityshaluttoman ihmisen perseilyä tollasella kommentoinnilla, niin se ei ole kyllä niinku kenenkään eduksi. Ei todellakaan. Ja sitten semmonen, että niinku, jos on oikeasti tehnyt paskasti, niin miksi silloin pitää myötäillä ja tukea sitä käytöstä? Ei pidä. Tai
hiljaista hyväksyntää. Joo. Sekin on yhtä lailla merkki, mitä mieltä on. Niin, joo. Semmoinen. Myönnän, kyllä itsekin tässä on elämässä mokannut ja kasvanut ja muuttunut. Ja itsekin haluan uskoa aina ensisijaisesti ihmistä hyvää, mutta tarkennuksena tosiaan se, että jos se on oikeasti semmoista jatkuvaa perseilyä, niin sitä en hyväksy. Ja jaksa enää niin kuin nähdä siinä kohtaa mitään hyvää. Olen samaa mieltä. Olen puhunut. Joo. Taas hetkeksi. Joo. No niin, mulla on täällä 2 jäljellä, sulla on varmaan myös 2 jäljellä. Mun toka vika on siis autoilu. Mä en oo autoiluihminen, mä en omista ajokorttia, mä en siis pitkään edes elänyt, tai mä elin tosi pitkään taloudessa, jossa ei kukaan autoillut. Lapsen saannin myötä mun miehelle tuli joku tällainen pesärakennusvietti, että piti auto ostaa, niin sit meillä on ollut auto niinku taloudessa sen jälkeen. Mutta edelleen mä niinku, en ymmärrä sitä jotenkin elämäntapaa, että sä valitset jotenkin elää niin, että sun täytyy autoilla, jos sulla on vaihtoehtoja. Aina ei ole vaihtoehtoja, mutta mä oon itse ainakin kokenut, että mä saan paljon enemmän elämästä irti, jos mä suunnittelen sen silleen, että mun ei tarvii autoilla. Esimerkiksi mä tykkään asua sellaisilla sijainneilla, mistä mä pääsen kaikkiin mun tärkeisiin paikkoihin, niin kuin julkisilla kulkuvälineillä tai kävellen. Ja sit niin kuin pitkiä matkoja, mihin mun tarvii mennäkään tehdäkään, niin usein mä oon tykännyt tehdä siis just vaikka junalla. Mä myös siis voin pahoin autossa, niin mä en niin kuin missään muotoa niin kuin niin, tykkään. Joo, okay. Siitä lajista. Niin se ei ole mun juttu. Joo. Siis tossa mä komppaan, että mä kans tykkään kyllä asua semmoisella sijainnilla, että sieltä pääsee itse omin avuin julkisilla pois, minne ikinä haluaakaan. Mutta mä kyllä siis tykkään ajamisesta. Okei. Joo, mä en tiedä, tosi moni, mutta siis monesti myös kuulee, että porukka on sillä, että ei tykkää ajamisesta. Mutta mä tykkään. Okei. Musta on kivaa. Se on vähän semmoinen, että varsinkin jos sä olet yksin, niin pistä musat täysille, siellä mä hoilaan ja fiilistelen vaan. Se on semmoinen oma zone. Joo. No mä teen suihkussa. Niin, no kato, kun sitä voi sitten tehdä missä zone. vaan. Niin, just näin. Niin, just näin. Mutta kun tapoja on monia. Joo. No niin. Mä lupaan tää vika tähän jaksoon liittyen tämmönen kun ampiaismuurahaispesän sohasu. Noniin. Katsotaan. No niin, katsotaan mitä sieltä tulee. Miksi mulle tulee nyt koko ajan perhosia vatsaa tai onko niitä kärpäsiä ja muurahaisia ja ampiaisia? Mullakin on niitä varmaan miljoona. Tuntemattomat saattaa usein tukea somessa enemmän kuin lähipiiri. Joo. Mä ostan ton täysin. Olen törmännyt tismalleen juuri tähän ilmiöön nyt, kun mä oon aloittanut mun oman TikTok-sisältöni tekemisen. Ja se on ollut tavallaan tosi ihanaa. Ja mä myös itse toki uskon siis. Sä oot ihan juuri niin kuin kyllä. Ei hätää. Plastaa lisää. Mulle tuli nyt vaan tää mieleen, just kun se on niin pinnalla nyt itellä. Joo, ymmärrän. Et mä en oo koskaan edes lähtenyt tekemään mun niin kun, vaikka just TikTok-sisältöä silleen, että se kuuluisi olla mun kavereille kiinnostavaa. Et mä oon niin kun valinnut tehdä sellaista sisältöä, minkä ei kuulukaan olla mun kavereille ja mun lähipiirille kiinnostavaa. Ja mä en sen takia odotakaan, että he sitä niin kun jotenkin aktiivisesti niin kun kuluttaa ja boostaa ja whatever. Mut sit se on ihanaa huomata, kun siellä tulee sellaisia pieniä somebestiksiä ja somekavereita, jotka tulee aina boostaa ja supporttaa. Ja sit on ihanaa supporttaa niitä kanssa sellaisia, niin kuin, joiden sisältöä niin itse tykkää sit katsoa. Niin se on ihanaa. Se on kyllä, sit tulee kyllä tosi hyvä fiilis. Joo. Ymmärrän. Mut siis sama, että en minäkään niinku mitään somea niinku, sitä teen niinku ihan itseni vuoksi ja sitten toki tää meidän podijuttukin on niinku ihan meidän oma juttu. Et omaksi iloksemmehan tätä teemme, mutta kyllä se on musta välillä outo huomata, että näkee, että tietyt ihmiset käy aktiivisessa joissain alustoilla ja katsoo aktiivisesti vaikka jotain niin, sisältöä. Että se ei ole siitä kyse, ettei oikeasti näkisi. Niin.
Se on vaan siitä, että jostain syystä se yksi klikki, sydämen painike tai joku muu vastaava osoitus siitä, että sä supportaat sun ystävää tai kaveria, niin on haasteellista. Toki on mahdollista, että välillä jää sisältöä näkemättä. Mullakin jää. Niin. Mä käyn siis realisoiden nimessä tosi harvoin TikTokissa itse. Et sitten kun mä siellä käyn, niin sitten mulla tulee varmaan jotain viikon vanhoja videoita, niin oot varmaan ihmetellyt, että nyt on aika vanha video. Mutta... Siis, sehän siinä onkin hupsuu, että mä just tavallaan vaikka tämä mun oma TikTok-esimerkki, että kun just yksi mun kaveri sanoi mulle tässä, joka kuitenkin niinku käy aika usein TikTokissa, niin sanoi mulle, että joo, että siellä on aina sit joku Moonan 15 uusinta videosta. Mä oon silleen, sori, että jos sä tykkäät, niin sit sä saat niitä. Toki niinku mulle tulee niistä semmonen, niinku, kun sinne menee, niin siinä on niinku oikein määrä. Et näkyy siinä alalaidassa sitten, että Mona 15. Siis semmonen vähän niinku tulee tykkäyksiä, mutta sitten vaan niinku se vasempaan reunaan. Että... Ai jaa, mä en tiennyt tollasesta ollenkaan. Okei, joo. En mä tiedä, onko se kaikilla, mutta mulla ainakin aina silloin, kun mä en ole käynyt siellä hetkeä, niin tulee tommonen, että nää on jäänyt näkemättä. Okei. Ja sitten kun mä painan siitä, niin sit se päivittää siihen niin ja syöttää jonkun tulemaan. Ai jaa. No, you live and you learn. Joo. Mut siis joo, ei siinä, mutta niin kun, se on inhimillistä, että aina ei näe eikä ole paikalla eikä kaikkea, mutta jos ei ikinä niin kun tykkää mistään, niin kyllä se haiskahtaa vähän hassulle. Tai kun mä itse on semmonen, että mä haluan supporttaa sua, mä haluan supporttaa muita, niin sit mä en tiedä mitä se on joltain ihmisiltä sit pois. Niinpä. Jep. Joo. Se on vain minun mielipide. Joo. Ei, kyllä mä ihan siis oikeesti ymmärränkin ton. Mähän on siis myös valjastanut vaikka niinku mun rakkaan aviomieheni TikTokiin ihan vaan siis silleen, että hän voi niinku tykätä muun muassa Miran koiran videoista. Seuraatko sitä? Se seuraa myös Liloa. Oi. Joo. Kyllä mä siis niinku, joo. Kato, näin pärillä mä oon, kato omista TikTok-kanavista. Niin... Jep. Joo. Mä käyn oikeesti varmaan silloin tyyliin siellä, kun me postoillaan näitä klippejä. Jep. Kyllä välillä saatan käydä useamminkin, mutta en niin usein kuin Instagramissa. Mulla se on nyt kääntynyt päälaille. Mä käyn enemmän TikTokissa kuin Instagramissa. Ymmärrän. Joo. Okei. Mun viimeinen. Saadaan tää jakso jossain vaiheessa tänään purkkiin. Niin, herra jästä. Suomi-rap. Mä en valtaosaa suomi-rapista oikeesti niinku ymmärrä. Mä oon kuitenkin silleen, mä oon ollut niinku aina räppityttö ja hoppityttö ja silleen blogityttö. Blogfest-tyttö ja kaikkea, mut mä en ymmärrä valtaosaa suomi-rapista. Mä en jotenkin niinku jaksa kiinnostua siitä, enkä jaksa kuunnella sitä, enkä mitään. Ja se on sinänsä outoa, koska mä oon aina ollut kuitenkin räppityttö ja hoppityttö. Ja sit ei vaan jotenkin niinku se ei niinku natsaa, ei niinku yhtään. Mut siellä on tietysti on myös niinku semmosia yksittäisiä timantteja, mitkä jotenkin edelleenkin muhun uppoo. Ja on esimerkiksi niinku mua harmittaa, että Töölön Ketterä ei tee enää musaa, koska siis mä olin ihan mega Töölön Ketterä fangirl. Sä olit, mä muistan sen. Ja sit on olemassa yksi suomi-räppibiisi, mikä on ylitse muiden. Ylitse kaikkien maailman biisien, mitä on koskaan tehty. Siis universumissa ei ole toista niin hyvää biisiä kuin DJ Ibusalin Pilalla. Se on paras biisi ikinä. Oikeesti. En oo kuullut, mutta pitää kuulla. Kyllä sun on pakko. Siis siitä on ollut niin paljon tietysti meemejä ja kaikkea. Siis. Ei kun nyt mulla alkoi soimaan pää. Joo, oon mä kuullut. Joo, nyt siis, tuli semmonen flashback, mä oon kuullut sun. Kun kaikki on pilalla. Joo, just se. Joo, oon mä kuullut. Siis, mä rakastan sitä biisiä. Ja siis sehän on ihan totaalisen läppäbiisi. Mä en yleensä kuuntele silleen huumorimusiikkia, mutta siis mä rakastan tätä biisiä. Olen puhunut. No niin, no mutta. Ei siinä. Mä en oo ihan samaa mieltä, mulla on jotain, tai silleen on Suomi-rapin tyyppää, josta kulutan. Joo. Mutta on myös paljon semmosia, mitä en kuluta. Mutta joo, ymmärrän. Mikäs on sun vika? Mun vika on näinkin hassun hauska kuin korianteri. Aivan.
sä oot näitä ihmisiä? Mä oon mä oon niitä toisia ihmisiä. Niinpä tietenkin. Meillä ei nämä maut kohtaa selkeästi. Paitsi matchan kohdalla. Totta. Matcha oli varmaan ainoa tunne makuasia, missä me oliivit ei kohdannut ja juustokinkkuyhdistelmä. Jep. Joo, se ei vaikka kuinka yritän. Me oltiin yksi hetki sitten tässä yhdellä porukalla grillailemassa, niin siellä oli apukokki, tai pääkokki se oikeastaan ennemminkin oli kuin apukokki. Niin hän lisäsi kaikkiin ruokiin korianteria. Okay. Sitten mä olin vaan silleen, kiva, nami. Joo, toi on kyllä, mä ymmärrän, että siis just kun niinku, sä joko tykkäät tai sä et tykkää korianterista, ja niitä kahdenlaisia ihmisiä löytyy aina joka porukasta. Ja kun se on mun mielestä niin yleistietoa, että korianteri jakaa mielipiteet tosi voimakkaasti, kyllä se on kohteliasta aina kysyä ja varmistaa. Että vaikka mä rakastan korianteria, siis mä voisin oikeasti, jos mä söisin puuroa, niin mä söisin korianteria mun aamupuuronkin päällä. Mä rakastan korianteria. Mutta kyllä jotenkin, kun tietää, kuinka silleen mielipiteet jakavaa se on, niin on se nyt kohteliasta varmistaa. Joo, se on kyllä. Ei mulla muuta. Oli siinä. Okei. Nice. Me keritään varmaan just kuulkaas ottaa tässä vielä yksi nopea radioennustus ja sitten me pistetään pillit pussiin ja... Pussit pilliin. Meinasin sanoa niin, mutta en mä tiedä mihin pilliin me mahdotetaan mitään pusseja, mutta... Joo. Mitäs me ennustellaan? Herra jestas, mitäs me nyt halutaan ennustella? Ennustellaanko me... Mitä meidän Tukholman reissu tuota ulessaan? Ennustetaan meidän Tukholman reissu. Sitten voidaan katsoa sitten, että toteutuuko. Joo, ennustetaan meidän tuleva Tukholman reissu. Doukkeli, eli nyt random soittolista, random biisi kertoo meille, että miten meidän Tukholman reissu menee. Just näin. Lauri Tähkä, Palavaa vettä. Oho! Joo. Mä oon maailmassa yksin ilman sua ja mun sydän menee kiinni ilman sua. Sä olet pehmeä, sä olet niin kuin vettä virtaavaa, sä teet muhun jäljen, vaikka mun pinta onkin kova. Onko olemassa rakkautta? Onko olemassa kosketusta, joka kalliosta hioo pintaa? Onko olemassa palavaa vettä, jonka alla sydän tuntee, että kivi sydämessä sulaa rinta? Mitä? Tää on siis joku tällainen ihme rakkauskaipausbiisi. Semmonen Tukholman reissu sitten. Joo. Sinä teet minut kauniiksi. Sinä teet mulle oikein, sä tiedät sen. Sinä teet minut vahvaksi. Sinä teet minut kauniiksi, mulle oikein, sä tiedät sen. Sinä teet minut vahvaksi. Vahvistutaanko ja kaunistutaanko me ton viikonlopun aikana? Voi olla. Meistä tulee oikein hehkeitä. Joo. Jännittävää. No katsotaan kuinka hehkeinä sieltä sitten tullaan, mutta saadaanko siellä joku glow up aikaan? Niin, joo. Joku glow up voisi olla kiva. Ja katsotaan ylipäätään. Kiinnostaa kyllä nähdä, että miten toi meidän viikonloppu menee, miten me päästään sieltä takaisin. Jep. Joo. Ilmailualan lakko. Katsellaan milloin sitten palataan sorvin ääreen. Mutta ei kai tässä kummempia. Juttua riittikin yllättävän paljon tänään, niin nopea spiikki tähän loppuun. Jos haluat supporttaa meitä, paina like, pistä follow, seuraa ja tykkää ja jaa ja kommentoi ja mitä näitä on. Se merkkaa meille älyttömän paljon. Yes. Niin, joo. Ja kiitos tästä ja tehkää niin kuin Mira teitä viisaasti ohjeisti ja nähdään ja kuullaan seuraavassa jaksossa. Heippa! Ja sitten on yksittäisiä timantteja. Oh my god, mitä täällä tapahtuu? Meidän seinät hajoaa.